Tervetuloa PeKa-Kouvottaret ennakkoon and the same in English. Welcome to PeKa-Kouvottaret pre-game interview. We have Shai Magruder and Jay Frimunik as always. Okay, Shai, we'll start to grill you first. How has the season been so far? This is your second season in Kouvottaret. So yes. How is it? So far, I would say that it's going just about how expected. We're still learning, we're still growing, and all of that. It's still early on in this season, but we're working hard. We're executing things that we need to execute and only getting better every day. So, I mean, the future is going to be very bright for us. You seem to have really good chemistry between you, Johnny, and Rishona. So what is the secret ingredient that you have? So, of course, me and Stone, we played together last season, so we had that time to build. And then early on in the preseason before we all got here, we had all reached out to each other and kind of formed like a friendship then. So by the time we got here, it wasn't no awkward stage or anything like that. We tried to break the ice early, so then by the time we got here, we were all cool, and it was just like, okay, now let's implement basketball, and everything just kind of just worked out for it. So what is the biggest thing that has changed from last season? I mean, in training wise and playing wise, what is or are there any differences from last season? I personally, I wouldn't say there's too many huge differences. Of course, we've implemented new people, and so that's always going to be like a change. But I mean, we all pretty much have the same goal in mind and the same vision and same plan. So we're all working equally as hard to make sure that we accomplish our goal. Okay, so now we go to Joonas for a little while and we talk about PeKa, eli siirrytään takaisin tähän ensimmäiseen kotimaiseen ja Joonakselta tentataan vähän tulevaa PeKa-Kouvottaret-peliä. Mitäs Joonas nyt käsi sydämelle? Onko se PeKa niin suuri ja mahtava kuin on annettu ymmärtää? Onko se tämän sarjan suurin ennakkosuosikki? On, totta kai. Siinä on laadukkaita kotimaisia pelaajia, maajoukkuetason pelaajia ja 3 hyvää vahvistusta, niin totta kai he on niinku ennakkosuosikki jokaiseen naisten korisliigaotteluun lähtökohdilta, jos kaikki on terveen. Mitäs nyt kun Kouvottaret on myöskin asettanut tämän tavoitteen olla mestari ja siellä kärkipaikalla voi olla vain yksi niin minkälainen tämä asetelma on PeKan ja Kouvottaren välillä, että onko se jotenkin erikoinen tällä kaudella? No sä oot kysynyt jo aikaisemminkin mun mielestä. Mulla ei ole kuin vanhoja kysymyksiä. Siis totta kai PeKa on suurin mestarisuosikki ja niin kuin heille kaikki muu paitsi kulta on pettymys ja niin kuin me ollaan haastajia, siellä on muitakin haastajia ja mun mielestä kun sarjaa lähdetään, niin että jos sä hankit vahvistuksia ja harjoittelet 2 kertaa päivässä, niin mikä muu sun niin kuin maali voisi olla kuin Suomen mestaruus, minkä muun takia sä teet tätä juttua. Niin me ollaan haastajia, me muut ja pelikarhut ykkössuosikki, jota muut yrittää kaataa. Okei, mitäs me huomenna kaadetaan pelikarhut, että millä aseella Kouvottaret pystyy pelikarhua haavoittamaan? No me samoilla asioilla, missä onnistuttiin keskiviikkoon HBA:t vastaan, että pitää onnistua meidän levypallopelaamisessa molemmissa päissä kenttää, että pre-seasonilla etenkin siinä toisessa pelissä, niin pelikarhut hallitsi molempia korin alustoja ja haki enemmän hyökkäyslevypalloa meidän korilta, niin siinä on niinku pärjättävä. Sitten samalla niinku siirtymäpuolustus oltava kunnossa, että juoksee hyvin kenttää ja siellä on tosi hyviä avoimen kentän pelaajia, pari ihan niinku kansainvälisen tason kovaa heittäjää ja sitten hyviä takamiehiä ajamassa kovaa kohti koriin, niin siirtymäpuolustuksessa pitää olla myös onnistuu yhtä hyvin kuin HBA:t vastaan. Ketäs pelaajia nostasit PeKasta erityisesti huomiseen peliin esiin?
Elina Koskimies on tehnyt ison vaikutuksen itseeni, että en ole häntä niin paljon. Olen nähnyt pelejä, mutta nyt kun olen nähnyt enemmän hänen pelejä ja pelannut häntä vastaan, valmentanut häntä vastaan, niin on todella korkean moottorin suomalaispelaaja, että niin tekee ihan älyttömästi hommia molemmissa päässä kenttää, todella tarkka 3 pisteen heittäjä ja pystyy niin liimaamaan jokaisesta joukkueesta sen vastustajan parhaan pelaajan, niin on tosi kova pelaaja tähän meidän Suomen sarjaan, että hienoa, että hän on täällä. Otetaan Shailta sitten vielä muutama kysymys. Palataan sun kanssa, Joonas, vielä pariin PeKa-kysymykseen. So, Shai, what players would you highlight from PeKa's team? What are your worst or best opponents in PeKa? No worst opponents. But one that I would highlight, number 5, Rosa. I would highlight her mainly because I know I remember her from last season, and she was useful and a threat for them last season. And then with going on to this season with her being a veteran player or so, I would assume that she still would be a use to them and a threat. So I would say her. What is your opinion? I mean, PeKa has been nominated as the front runner in this series. What is your opinion of PeKa, and does it make any harder for you to play against them? No, I mean, I don't really have an opinion towards that. I mean, congrats. But at the end of the day, we still have our own goal in mind and what we're going to do. So, I mean, we'll see what happens at the end of the season. No. We're just trying to put some pressure on PeKa, obviously. So what are your own personal goals for this season? I mean, the team obviously is going for the gold, but what areas in your playing would you like to improve? Of course, I would love to be better than last season. So that's always the biggest goal, just to be better every day. And then also with me being a returner, just being able to have more of a leadership role, where it's instead of be more vocal and all of that. And really that's it for me. So this is your second season, so do you have already fans of your personal fans in Kouvola? Have you noticed that people are they noticing you, or? Yeah, I would say. Yeah. I love it after games, with the kids wanting to take pictures or stuff like that. And so yeah, I could see that. But yeah. That's great. So now we go back to Joonas for a little while. Eli vaihdetaan takaisin taas tähän helpompaan kieleen ainakin minulle. Eli Joonas, tosiaan PeKa meillä vastassa. PeKahan pelaa myös noita europelejä, niin osaisitko heittää valistuneen arvauksen, minkälaisen rasituksen kohteeksi PeKan joukkue joutuu, kun pelaa tällaisia lainausmerkissä ylimääräisiä pelejä? No joo, ensinkin se oli mahtava matsi heiltä keskiviikkoon ja hienoa suomalainen joukkue ja naisjoukkue ottaa voiton vieraskentällä, että se on aika kovan luokan joukkuessa. Belgialainen jengi, mitkä he kaatoi, ja tosi siisti juttu, että he voitti sen siihen rasitukseen ja muuhun. Ei mulla ole kuin valistuneita arvauksia, että siinä on 2 puolta, että Eurocupissa siellä pelataan kovempaa, joukkueet on isompia, peli on tosi fyysistä, että he saa siitä kotimaan kentälle ihan älyttömästi oppia, että kuinka pelataan Euroopan huippujoukkueet vastaan, ja sitten totta kai se matkustaminen ja muu, niin varmasti tuo vähän väsymystä ja vie energiaa, mutta kyllä mä uskon, että toi voitto toimoisi aika paljon boostia tuohon lauantaille. Mitä sanoisit, että minkälainen merkitys ylipäätään tällä on, että PeKa pelaa europelejä niin Kymenlaakson koripallolle ja ehkä jopa koko Suomen koripallolle? No mä näen, että se on nimenomaan koko Suomen korikselle niin tosi iso juttu, ja siellä on naisten maajoukkuepelaajia, pääsee pelaamaan kansainvälisiä kovia pelejä, ja kohta maajoukkueikkuna taas ja heilläkin karsinnat jatkuu, niin tosi iso juttu.
toivotetaan tsemppiä Pekalle sinne europeleihin, mutta tässä Suomen sarjassa niin toivotetaan tsemppiä tietysti Kouvottarille. Otetaan Shailta vielä yksi kysymys. So I have one more question for you, Shai, and that's the obvious one. Who is going to be next guest on our pre-game interview? Rashana Stone. Great. So welcome, Rishona. You will be the next one to who I will ask awkward questions. Kiitos paljon, Joonas. Thank you very much, Shai, and I wish you the best of luck and the best of fighting spirit against PeKa tomorrow. So, and I will be on the bus also, so we'll see tomorrow. Okay. Kiitos. Kiitos.